Yeehaw! I am a boat cowboy. I am a boat cowboy. Elikkä minä olen vene cowboy. Kuka sillä räiskää? Leivetti haalikolla sillä. Haalikollako sillä joku ampuu? Kyllä oli nihkeä päivä tuos, ei hyvää päivää. Kyllä minä ihmiset pietin, että kyllä minä nyt jätän sen haakiraakajakson välistä, nimittäin kun yksinkertaisesti se hauki on niin huonolla otilla nyt, että sitten olisi järkeä tehdä raakajakso. Minä sen 4 tuntia kuvvalin ja 4 tuntia tää on menemmän puolet päivästä, niin ei tärpin tärpi. Että on se kyllä niin jumissa se hauki nyt, että ei hyvää päivää. Kyllä se pitää odotella nyt, että se vähän ennen kuin ruppee sen tekemään, niin jos pikkun pienellä purulla, että olisi mahdollisuutta sitten jottaa siihen suohakkiin. Mutta nythän se viikonloppuna nyt pitäisi ukoilmat, ukkonen tulla ja vesi saa, että niin siinä on se lääke mikä muuttaa se homma, että sen jälkeen se nimittäin syöpi, kun se käy vähän viilentää tuota ilmaa ja vesi saa tulla siihen ja ukoilmat vähän ruppee tapahtumaan. Mutta on tosiaan niin, en muista pitkään aikaa, että olisi näin nihkeenä ollut tuo kala, mutta lämpötila on semmonen, että ei se tuota aata itku. Ei se ihmiset itku nyt aati. Että vehti tuosta mukaan. Vehti tuota kantoja. Virvelit ja pelit ja pensselit. Lähettää pihan päähän kämpäsen. Eiköhän se siitä vielä, kun piästetään tuossa vaahtiin, niin rupeaa haakikki vielä syödä. Syksyllähän se on taas parasta sitten. Vähän kuin kunnolla, niin silloinhan se on parasta hakiaikko se syksy. Mutta kyllä se tässä kesälläkin syöpi kun saapuneet luolaan. Laitetaan tuohon vaatia. Laitetaan telinnessin kanssa. Telinnessin niitä ja omille paikalle ja noin. Se vapaa laitetaan siihen ja noin. Siinä on nyt vaat lepää. Sitten heitetään nuo pelastusliivit. Muistakaa aina vesillä pelastusliivit päällä. Mulla on nuo ursuitin paukkuliivit. Ja ne on hyvät, kun ne on kevyet ja eivät paljon tillyne, ei ole niin sanotusti tiellä, niin kun semmoiset hirveän kokoiset liivit saattaa olla, niin ne saattaa tiellä.
Siinä on tuo arvonta, palakinto. Sitä ei ole lähetetty, kun minä tarvitsin siltä vielä, siltä voittajalta, niin vahvistusviestin tuonne YouTuben puolelle, että minä nyt tavoitan oikein henkilö. Henkilö, kun siinä on semmoinen, aina kun arvottaa, niin sitä palakintoa koettaa nimittäin saada useampi henkilö. Katsokaapas ihmiset, kun sitten löytyy, meistä ihmistä löytyy sitten se epärehellinen. Myös ne epärehelliset. Se on aina, joka kerta kun on arvonta, niin se nimisiä henkilöitä, niin rupeaa löytymään useampi kappale. Parhaimmat tekee jopa YouTube-tiliin sillä tiliin, niin kuin sillä nimellä. Facebook-profiilin tekevät. Se on aina hirmu hankala niin kuin selvittää, että kuka se on se oikea henkilö. Sitten se voitti. Kusettajia, ajatellaan, miettikö. Niin paljon on niin kuin epärehellisiä kyrpiä. Pitää niin kuin koettaa kusettaa toisen nippalaakin. Niin huhhuu. Huhhuu, sanoo pottu. Pistittepäs tuosta vähän. Otetaan nuo papit tuosta. Pakkiarsenaalia. Pikiarsenaalia. Siinä on vähän on nyt ruvennut ihmiset tätä jikiarsenaalia kertomaan. Pistettäpäs tuohon. Katsotaanpa paljonko sitä jikiarsenaalia. Katsokkeepa paljonko sitä on kertomaan. Siinä meillä on semmonen rivi. No on näitä isompia pakkeja. Siinä on sitten pienempätä. Mutta pieni mahtuuhan näihin. Montako näihin mahtuu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 12. 12 eri mallia mahtuu noihin. Noi. Siitä. Kuinka iso torni saa katsottaa? Kuinka iso torni tästä nyt suo? Paljonko on sitä? Siinä on semmonen jo. Sitten löytyy sieltä lisää. Ruppaa löytymään tätä pienempää rasiota. Katsotaan sitten kohta lopussa, että minkälainen hikitorni meillä on. Oi perkele, pitäisikö se kuohata? No niin nyt. Katsotaan äkkiä, että ei kuohu. Tuo verran on nyt jikeä. Siinä on muutama iki. Mietitkö nyt vittu, jos nuo pitää kaikki enää tuon venneeseen. Mulla on ollut nämä kaikki mukana. Ihan kaikki nämä on ollut mukana jo kalassa. Siinä kun rupeaa kalassa tämmönen hetkinen, mistähän pakista sitä lähettäis liikkeelle. Pistettekö tuota vai? Mutta kyllä niitä kerryttyy. Se on vaan ihmiset tämän kalastusharrastus semmonen, että kun se lähtee lapasesta, niin se lähtee lapasesta. Että tahtoo kertyä sitä ja tätä. Ja näin, mutta ja ajatellaanpa, että paljonko näitä on sitä lisseä, että minähän olen arponut varmaan, niin ihan valehtelematta, jos sanottaa, niin semmonen 15 kiloa ainakin. Vähintään on 15 kiloa arponut näitä jikeitä. Jos mulla nekki olisi vielä kaikki tässä, niin oliko niitä sitten pois. Mutta sitten tosiaan niin arponut niitä välillä ja näin nikkästi. Niin. Ja onhan mulla sitten tuossa, kyllähän mulla täällä niinku sitten sieltäkin löytyy, niin on siinäkin muutama kilo noita jikeä.
sitten on vielä siinä joku perä yltä. Mulla nyt on aina tuommoista pikkusen aina vähän noita ylimääräisiä, niin voi sitten arpo tai muuta ja näin. Tiellä on sitten mulla minun kaavan seinä. Tässä on ihan niin kuin tulisit kaappaa ostamaan. Sieltä löytyy puri, jota löytyy. Spiidoja. Sieltäkin löytyy puri, jota. Viis huuttereita. Siinä on vähän niin kuin ihan tämmönen kaapahylly. Ja tämähän oli tosi hieno tämä minun kalastusluolla, kun lähettiin silloin alussa minä lähdin liikenteeseen, niin se oli tämä nurkka, eli se oli tästä oveista näin meni, ja se oli tuo, niin missä tämä lipa vitriini on nyt, niin tämä nurkka oli sitä kalastusoppaa, pelkästään tämä alue tässä. Ihan tämmöinen niin kuin parin metrin alue oli sitä minun kalastus luolloa alussa, ja muu varasta on muussa käytössä, niin sitten se vaan karkas käsistä, ja lopputulos on tässä. Sitten kun se lähtee lapasesta, niin lopputulos on tässä. No toisaalta sitten kun minä... Se on niin kuin nykyhyvän työ jo. Kalastusala on minun työ, niin... Totta kai sitä nyt tässä vaiheessa ei rupea tavarata olemaan, mutta... Kyllä se niin kuin äkkiä lähtee homma ja rupeaa kertymään. Mutta se on hyvä, että niille on oma huone ja näin, niin ei pääse akaat mäkättämään, kun on kalastustavaroita siellä ja on kalastustavaroita täällä. Kyllä. Mutta siitä se alkaa viikonloppu vietti ja minä voin sanoa, että minä olen ruskea. Erottu kamera, että mitenkään. Jos katsotte tuota puolta kättä. Siitä voitte niinku nähdä se. Sävyero. Mullahan mennään nuomassa semmoset rajat. Aarikonlasiin rajat mennään ja sitten kun kamera on päässä, niin siitä mennään semmonen raja. Ja vittu, mikä näköinen jätkä minä. Oi hyvää päivää! Voipako tämä olla totta enää? Mutta kiitos teille ihmiset tosiaan, kun niin olette mukana tässä hurjassa seikkailussa. Se mielenkiintoisessa seikkailussa olette mukana ja eurraatte näitä minun touhuja ja näe, että välillähän kysyitte, että missä vanha pottu on. No vanha pottu saattaa välillä pilkahtaa sillä, kun potkitaan autot ruttuun, mutta suurimmassa osassa mennään tällä uudella linjalla, että elämä on. Teidän pitää nyt ihmiset ymmärtää, että ne, jotka sitä vanhaa pottua nyt kaipaa, niin meikä on kato perheellinen mies, on lapsia ja tiedä vaikka on uusiakin vielä tulossa ja kaksi lasta tullut tässä ihan... Että Eliami on puolivuotias ja Eemi on puolitoista, täyttää marraskuussa 2. Niin lyhyellä aikavälillä on sitä lapsia pongahtanut ja näin, niin sitä niinku voi. Välillähän voi fiottaa, kato, niinku, jotta hauskakin tulla semmoista, mitä nyt juolahtaa, mutta tätä ei voi niinku semmoisella entisellä linjalla mennä mitään joskus aikoja. Sitten kun minä olin sinkkuja tuli ryyppäilty ja näin, niin eihän se voi olla sitä samaa. Pitää ymmärrettä se, että mulla on tietty vastuukin sitten, kun mulla on lapsia. Ei, kyllähän nyt jokainen älyä sitä, mitä sitä seurassa, jos minä ruppasin videolla, niin kännissä heilumaan ja kaikkea näin. Ja viettämään semmoista elämää, mitä minä mietin sinkkuna, niin sehän olisi välittömästi, niin kaikki lastensuojeluilmoituksia tehtäisiin. Kyllähän te nyt vittu tiedätte, mitä siinä tapahtuisi. Paljon vähemmästäkin vittu ilmoitellaan poliisille, niin ei hyvää päivää, minä sanon.
mutta tuota, semmoistahan se tahtoo olla. Minä en edes muista oikeasti, että montako syytettä minua vastaan on nostettu. Yritetty, pitää nyt painottaa, että yritetty nostaa. Yritetty nostaa ja videoihin takia, mutta yksikähän ei ole mennyt läpi, eikä ei sen, no ei ole edes mennyt edes käräjille asti, että ei sen puolella. Aina on vaan polli, sitä tullut joku kirje, että, tai sitten syyttämisjättämispäätös, että ei sinua ei ole nostettu. Ei ole mennyt niin läpi semmosia lappuja asti tullut. Joku se on joutunut poliisilaitoksella käymään munkkikahvilla. Munkkikahvilla ja näin, mutta semmoistahan se on. Se on ne katoa väsynneet ihmiset, niin se on niitä väsynneiden ihmisten touhuja. Eivät jaksa, niin pitäis ne toisten elämätä koittaa sekoittaa. Mutta eipä tässä tämän kummosempia. Meikä ruppee tässä lopettelemaan päivää ja laitan videon linjalle tuossa vielä ja viikonlopun vietto. Tämähän se on nyt homman nimi. Tai ei mitään. Palataan asiaan kun palataan ja ei muuta kuin.